Missä olet? Mä oon myös koulu. Hei, olisiko sulla kännykkää lainaa? Ei. No, voisiko silti antaa? Mun pitäisi ottaa kato koululle. Ja mun pitäisi ilmoittaa maitille, että mä oon myöhässä. Miksi hitos? No, siksi, koska se on oikeesti tosi tärkeetä. Hei, mä oon puhelimessa. No, voisiko silti olla nopea lainata? Vaan 1 minuutin tai 2. Soita myöhemmin. No miksi mä hitos antaisin sulle lainaa mun puhelinta? No, sen takia, koska me kaikki ollaan samanvertaisia myös. Ei se haittaa ilosta, vaikka mä ois somppu tai neekeri tai mitään. Me kaikki ollaan sama-arvoisia. Ai sen takia, että mä oon valkoinen, sä oot neekeri. Niin. Ei se haittaa, se ei haittaa. Me kaikki kirjoittaa tietokoneella saman verran, me kaikki leikitään yhtä paljon, me pelataan ihan samalla tavalla. Mitä erilaista meissä on? Se, et sä oot musta. No ei ihan väliin haittaa, se ei haittaa yhtään. Vaikka mä olisin musta ja vaikka se olisin valkoinen, silti molemmat pystyttäisiin olla pelaamassa tietokonepelejä vaikka kuinka paljon. No daa. No sen takia kaikki ihmiset tässä koko maapallossa, vaikka ne olisi mustia, valkoisia, ihan sama. Silti kaikki on samanvertaisia. Ja sen mä haluaisin sulle sanoa. Mun nimi on muuten Fifi. No ihan sama mikä se on. Mun nimi on Jevge. Okei. Hauska tutustua. Mistä maasta oot? Mä oon Nigeriasta. Mä oon Virosta. Kiva. Voisitko muuten nyt lainaa sitä kännykkää? Kuinka kello Yes. Okei. No, se pitää olla koulussa. No, pitäisi olla tuossa 8.15, mutta nyt kello on jo 8.20. Mä oon vähän myöhässä. Sano vaan opelle, sä oot kipeä tai jotain. En mä nyt viiti huijaa, mä oon aika rehellinen. No oikein ihan sama. Eikä mä sitä maitille. Halo? Haluaisitko sä muuten tulla meille? Monelta. No nyt. Mä kysyn vaan. Hei, sulla on koulumatka. Ei se haittaa. No ihan sama. Hai. Joo. Okei. Hei äiti, mä olisin kysyä, että kun mä oon kerran nyt myöhässä koulusta, niin mä voisin antaa anomislapun niille koululle, että mä oon myöhässä. Niin mä olisin kysyä, kun mä oon tavannut tässä kadulla just uuden kaverin. Kysyä automatkoa, jos se voi viedä sut. Voiko se muuten viedä mut automatkalla? Ei se pysty nyt silloin mitään. No mutta pääsisikö mun kaveri Jevgen meille? Se on just tavattu. Okei. Moikka. Sä pääsit. Yes. Let's go. Mennään sitten. Moikka.